Siis jos YouTube tarvitsee jotain videota, niin se on nimittäin tämä. AK on viritetty. Tunnelma on katossa. Intrun setämiesaistit on uskomattomalla tasolla. Hän strafaa. Spray and pray. Spray and pray on päivän mantra. Nyt hän lähtee ehkä portaisiin. Ei malta odottaa. Polttaa siinä maiharin kädet, mutta se ei haittaa mitään. Hän menee. Hän ei katso. Hän kuvaa. Siitä Dusty Kakkonen lähti hakuun. Nai että. Sano sitten, kun sulla tallennus käy. Niin mulla on koko ajan ollut päällä. Aha, no milloin pitäisikö mun vetää sen, mihin kohtaan mä vedän semmosen niin kuin, kiitos puheen siitä, että saan olla täällä sinun seurannassa. Ihan koska siltä tuntuu, ei se mulle niin väliä. Kummalle puolelle se menet? Hetkinen. Mennään terroristeille. Okei. Okay. No hei vaan, se on Raatokainen tässä Intrun vieraana. Paljon kiitoksia Intrulle, että pääsin sinun vieraksesi tänne. Ja paljon onnea 1000 tilaajasta tässä ihan näin videon muodossa. Ai. Ja nythän seuraa sitten Suomen viihdyttävimmän setämiehen Intrun ja Suomen ankeimman setämiehen Raatokaisen yhteisyritys Counter Strike 2 pelissä. Ja heti otin sieltä pannuun, niin kuule oikein komeasti. Tervetuloa, kiva kun oot täällä. Mäkin ammuin tossa omaa äsken, koska se tuntui jotenkin hyvältä. Mut onko tää kuule niinku deathmatch? Onko tää niinku ihan free for all? Ei saatana kun nää ampuu. Ei siis kyllähän tää on ihan... Siis kyllähän tää on ihan niinku deathmatchia mun mielestä siis. No kai täällä kaiken maailman komppeja sun muita pelaillaan, mut en minä tiedä mikä se on. Noin, sai haulikolla siitä kaveria selkää. Oi, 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 tuli suoraan tuolta. Ammuin nuppiin, voi joku. Oi, ku oisit nähnyt tuon hedyn. Mä oon huono tässä pelissä. Mutta ammuin kyllä hienosti toi. Siis mä oon kanssa niinku todella huono. Mä en, varmaan siis kaikki, jotka on pelannut vähäkään pidempään tätä peliä, niin nauraa mulle, mutta ihan sama. Siellä mä tässä ammuin omaan. Ai, miten tuo muka saa? Miten mä tonne muka voin nyt ampua millään? Ei se tuo enää ole. Miksei se nyt enää siellä ole? Kyllä ai kaikki... se perhana, kun tähtäsin, niin se ampuu mut heti. Nää kaikki omatkin ampuu meikä. Mä nyt avaan mun kaikkien käliin. Ai, kato vaan! Tää on näköjään... Mitä helvettiä? Onks tää siis joku free for all? Joo, ilmeisesti. Sen niin hyvin me tiedetään tästä pelistä. Tässä tulee varmaan tietysti tästä pelistä joku 3 minuutin mitta. Miksi toi nyt? No niin, come on. Mä ammuin nyt... Voi Jesus Christ. Mä kämppään, niin mä oon vedun. Mä lautan, kun mä lahtaan näitä täällä. Eihän mä osu tällä niinku oikeeseen ihmispelaajaan tällä avikalla niinku ollenkaan. Sä tapoit mut just. Vittu, maailman paras CS-video. Oh. Siis jos YouTube tarvitsee jotain videota, niin se on nimittäin tämä. Ai meinaatko, että se on tämä? Oi, oi, oi! YouTube on tähän hetkeen asti ollut jotenkin sellainen vähän onto ja tyhjä olo, niin se johtuu just siitä, että tätä videota ei ole vielä. Ollut ai jaa! No, mutta... kautta kuvaa taajuuksilla, jumalauta kun kämpi. Kiva kuulla. Kuolle, mitä helvettä, ei se nyt mitään yksi... Joku ei kerkeä ees sanoa lapsetta alkoon, kun kuolee koko... Siis 1.6 tuli pelattua niinku ihan sikana. Niin. Ihan sikana. Mut sen jälkeen onkin ollut vähän hiljaisempaa, et aijaa. No miten on Raatokainen kesä mennyt? No on koittanut vältellä kaikkia tämmösiä helvetin muodollisuuksia pelejä. No niin. Tähän asti meni ihan hyvin. Jos mä ton saan tosta, niin oi, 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 oi! Tätä helvettiin tästä, niin. Pelataan pari elämää sitä oikeeta ja sit palataan taas häntäkoipien pelissä tähän takaa. Eli kasuaalia, otetaanko purkuryhmä Sigma vai Delta? Sä oot valittu, miltä susta tuntuu tänään? En mä tiedä, Delta on jotenkin, en mä tiedä Sigma, Delta, otetaan Delta. Aivan, hei, ois pitänyt varmaan ostaa jotakin. Noniin. Ai niin. Puukkakäs juoksee nopeampaan. Eihän tästä tuu mitään.
Ei, mä otan tolta tuon. Ei, joku muu otti sen. Mäkin olin menossa kattoon sitä, kun se on hävis siitä. Tai mä ihastelen mun pyssyä näköjään, nekin voi tehdä. Joo, mä katon joo, mulla on hieno tämmönen. Mulla oli tämmönen, mä olin 10 vanha, mä sain tämmösen, se ampui vettä. Missä sä oot? Missä sä oot? Se on kyllä hieno, kun tuohon savuun voi ampua. Se on hieno juttu, mitä tässä on tullut se CS2. Dynaamiset savu. Granaattien savu. Apua, mistä ostaa jotakin? Kyystä. Ei, apua. Let's go, let's go. En minä tiedä, mistä se ostaa. Pistoilla. Mä oon tullut katoa säästämään tänne. Toinen. On selvää säästöä, kun mä menen suoraan tonne. Kato. Come here. Mä palaan tää just oikein. Mä menen streiffaamaan kaikkia nyt mun omia etoja, jotka tähtää avikalla selkeä. Mä menen tällä niinku perustyylillä, että mä vaan... On ja näitkö sieltä lähti? En valitettavasti. et valitettavasti näin, no et varmasti niin. Mä en täällä hippaile. Ai perustyylillä. No niin, oh, kauhean tiiäks sä paniikki, rupes vaan hiiriä iluun, kun tuli vielä. Se on parasta, se on parasta. Se ei, on paras ominaisuus tämmöisissä peleissä. Äijä on vielä, eikö oot sääkin jo siirtynyt ajasta ikuisuuteen? Todella rumaasti, kyllä. B-stä ostaa. No ja niinku B niinku niin Pekka vai Bertta? B niinku Bergele. Aika kiva intro pelata pitkästä aikaa yhdessä ja tällaista aikuisten peliä. Mitä yksikään aikuinen ei pelaa, ellei ne pelaa niinku oikeasti rahasta. Siis on todella kiva pelata aikuisten peliä sun kanssa. Mä vaan panikoin ja ostin joku galikin. Ei oo totta, että minä en saa tapettua näitä. Siis mä oon saanut, mä oon saanut yhden jo tapettua. Mulla on siis niinku, tilannehan on hyvä. Mikä ase sulla on? Mulla on Galil AR. No niin, mä kattelen sun ruutua tässä. Älä kattele. Älä tuommosia. Älä kattele. Tässä, siis tässä pelissä on kaksi aseet. Jos sä oot teroilla, niin sulla on AK ja avikko. Ei, onko se avikko? Kai se on molemmilla. Kun mä tiedän näin. Anyway. Näitkö? Sain yhden! Näin, sä kävit panikoimassa ja pyörimässä siinä hieman. Hän räiskit johonkin suuntaan, niin kuin pelattais vanhaa kuin Call of Dutyä ja sit näin. Mä en tiedä siis, onks tää niinku, tää on aikuisten peli, niin onks Call of Duty, niin onks se sitten tämmösten niinku vanhusten, kuten itse olen? No siis lähtökohtaisesti, ellei me oltais tämmösiä pyhäinhäväistäjiä, niin kuin tässä ollaan, niin mehän ei saatais puhua samassa lauseessa edes näistä kahdesta pelistä. Eikö mä ostan avikka? Ostanko mä avikka? Osta avikka, mä ostan sen AK nyt. Mikä se on? Missä se on? Tossa. Missä sä oot? Tässä. Missä? Tässä. No niin, tässä. Mihin mennään? Tässä. Mennään, ollaan oikealle. Ihan helvetin myöhässä. Mennään oikealle. Annetaan kato omien kuolla sinne ensin. Mä menen tänne. Mä kuolen, se on tuo nurkassa. Vähän taaksepäin, niin se tulee kato siihen tyrkylle, niin mä läväytän sen tosta. Hyvä. Oi, mammo. Etä sä kuollut vielä? Ei, mulla on 3 HP:tä. Hyvin pystyy tappaa 5 tyyppiä. Millä sit? Oh, ja katoo voitto. Voitettiin vielä hengissä yhdessä. Molemmat. Woohoo. No, kyllä. Woohoo. Kattokaa mun puukkoa. Woohoo. Mä hypin vähän samalla. Jee. Mä varas tästä moraa. Yes. Äijä menee siellä jo. Sari. On hienoa toi vesi. Upean näköistä. Oi, varmaan kaikki omat kuolleet. Siellä joo. Ei mitään chanssi. Ei hitto, mä ammuin sitä ohi. Oli se sillain kartalla kumminkin. Saatana, kun oli perkeleen pläsyit ja kaikki valsit silmillä ja yritin peruuttaa, niin se oli ensimmäisen laatikkoon, mikä sinä. Miltäs tää nyt näyttää tää scoreboardi? Kattokaas nyt siellä. Mä annan sulle täyden kunnian tästä. Ai että nää pelaa hienosti. Ottaisiko tosta vaikka tommosen valokranaatin? Joo, otetta. Mennään vaan. Mä heitän valokranaatin. Mihin saa heittää? Missä sä oot? Apua, sä oot siellä. Mä heitän flasanton, no niin. Ja koko tiano valkoiseksi. No ei näy kyllä ketään. P:llä ei oo ketään. Ei on P:llä! On. Please help. Purkakaa nyt perkele. Vaan ihastele mun asetta. Miten se purkaa sen? Okei.
kävi siinä vaan kattelee pommin päälle. Jumalauta, miten komea. Ei vitsi, mulla on pommi. Oh no. Mihin mennään? Eikö niin totta, joo. Mehän tosi asennettiin se pommi, eikä sitä pitää yrittää purkaa. Se on hyvä, kato mä. Mä menin sokkona ton tyypin. Älä noin. Nyt. Noin. Come sä on. Sä näet tuolla, katoo tuolla Statoilla. Statoilla. Ei sillä mitään väliä. Mä asensin sen pommi. Käsittämätöntä, hei. Missä Raatokainen? Ei! Oi, oi, oi. Kuolin tossa ihan sitten niin sanotusti viime metreillä. Mulla on pommi. Komeet. No niin, mäpä siihen nyt houkuttelen, niin mä pikkusen läsäytän tosta. Siellä hyppäs just joku. Ei! Näin. Osuin ehkä 3 luotia koko lippaasta siihen. Olisi kyllä helppoa, kun näkisi tollaan oikeasti noin seinän läpi noi tyypit. Se olisi kyllä mukavaa. Aika moni varmaan käyttää semmoista pientä koodinpätkää, jolla se, toki joo, kyllä. Jolla se onnistuu. Warm up. Ihan niin kuin tässä mitään warm upia. No ei. Ei sillä, että oltaisiin niin hyviä vaan, kun ei se auta mitään. Toi on muuten hyvä. Minäkin osuin siihen, mutta mä en saanut mitään kredittiä, enkä tostakaan. Come on. Hyppii tuolta tolla ärsyttävästi. Tappop. Komeeta. Siihen ei paljon tarvittu. Meikäläinen vaan kävi tuossa vähän pyörimässä tyhmänä ja... Roger Cannon, most eliminations. Hirvittävää keskittymistä. Yes, less talk, more rock. Ja samaan tien kuoli. Tapoit sen. Äijä otti nyt osumat vastaan, että mä sain sen hengiltä. Komeat. Kyllä. Siin pois. Oho. Oho! Se ei näyttänyt nätille. Oho! Oho! Äijä johtaa, hei. Oi, oi. Ota siitä screenshotti, satana. Satana. Ota screenshotti. Tästä tulee semmoinen skapa, kun kuolee, että kerkeekö tarpeeksi nopeasti kliksutella, että pääsee intro ruutuun näkemään vielä mitä tapahtuu. Ei kerkee. En kerennyt nyt. Tuo oli kyllä ruman näköistä. Tuo oli just se vähän oikein näköistä. Olemme oikeassa seurassa. Mä oon edelleen ykkösenä, by the way. On se siellä. Raatokainen on vielä pelissä mukana. No niin, nyt nähdään. Nyt näette katsoja. Uskomattomia suoria. Oi, mä otan ton pyssyn tuosta. Näette kyllä nyt pro-peliä. Kyllä ai ettien, että... Katsotut. Sairas. Tää on sairasta. Boom has been planted. Oh shit. Nyt on Raatokainen kiire. Siellä on niitä. Mä kerron sut. Siellä on 2. Kato, 1 sit. Enää. Eli se toinen tuota toista kautta. Pyrkili. No niin. Ei vittu, mä oikeesti paloin hengissä. Raatokainen! Pikkusen vielä ailahtelee. Katsot siinä. No niin. Mä otan susta mallia. Okei. Sidestep. Vähän taas. Vähän paniikin omasta hyörinnistä. Yes. Sitten mennään sinne. Ja kohta tulee... Ei tulekaan. Ladataan pyssy. Tähdätään uudestaan. Otetaan sitä avikan nappia ohtaa. Ei, sitä ei kuulu vielä. Sitä on sitä vähän omia. Sitten mennään. Niin sit mennään. Tajuut sä? Jalkoihin. Noin. Mennään. Ja ketkä ottaa duona sieltä? Ketkä otti, hä? Come on. Noin. No niin. Noin. Ja ketkä liidas tätä touhua? Ketkä liidas ja ketkä on niinku hengissä täällä niinku joka rundissa? Tää on niinku ärsyttävää olla niinku tää hyvä. Mä menen taas B:lle ja mulla on aivan hirveen kokoinen tykki, minkä mä olis poimin tosta. No niin, mennään. Nyt mennään. Mä otan tän granaation valmiiksi käteen, niin mä räjäytän itteni tällä sit. No just näin. Mä vedän ihan Prone-monsteriksi tohon ja... Kiitän! Noin! Oi! Mulletti tuli ampu mua päähän. Ai, mistä mä saan Raatokaisen tosta? No niin, 100% healthia jäljellä. Mä otan, että toi kato ampuu ohi ja sit mä hoidan sen. Nyt näette beat. Katsojat, nyt näette 4, katsojat. 3, 2, 1. Aja! Ei. Mitä helvettiä? Ei. Se ei ole lukenut käsikirjoitusta, perkele. Se on sovittu. Oh, nyt se tuli. Apua!
Perkele, mä osuin siihen. Haluaisin nyt muistuttaa, että katsellaan sitä leaderboardia, vaikka siinä videon tässä vaiheessa. Seikkaillaan vähän sitä tilannetta. Mä oon jotenkin, tässä on joku bugi, kun mä oon jumittunut tohon ykköpaikalle. Ja heti samaan tien mä tipun kakkosin. Me ollaan nyt tiedätkö, niin kuin molemmissa päissä. Toisiksi. Mm-hmm. Sä oot toinen ja mä oon toisiksi viimeinen. Sieltä tulee molemmilta puolilta. Siinä on yksi heti siinä. Odota vaan. Siinä. Ei! No scope, motherfucker. Come on! 360 vittu no scope, bitches! Ja kato, onko se piippaa sen. Buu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 u
näitä pelejä pelataan siis. Aivan uskomaton urheiluhetki. Hei, miltä tuntuu? Miltä tuntuu? Käsittämättä. Tuntuu aivan loistavalta päästä sinne tallenteelle, miten meikän pappakädet tärisee täällä ja yrittää puistella nappeja. Mistä se tähtä se pitää tässä tapaa? Siis oli upeata katseltavaa. Eläväni näin kovasti pitkään aikaa. Oli hienoa katseltavaa siis kerta kaikkiaan. Ei helvetti, se oli siellä. Ah, ai yhtä ai. Yhtä aikaa. Ja kaiken tämän kukkoilun keskellä herää kyllä kysymys, että mitä helvettiä tapahtuu, jos Raatokainen oikeasti kikkailee tuolla ensimmäisenä. Mitä kaikki muut tekee? Sullahan on siis vaan niinku, sulla on koneessa jotain ääntä, sehän on se syy. Joo, siis mulla on varmaan hiirestä hakku lopussa tai jotain. Se on ainoa vaihtoehto. Miksi sä nyt heitit sinne sen savun, kun sä et näe mitään, mitä siellä tapahtuu, voi hyvänen aika? No, nämä on just näitä varmaan vastauksia tähän edeltävään kysymykseen. Mitä täällä tapahtuu? Oi, oi, uskomaton gun battle on näitä ton. Ah, se hyppäsi ja ampui samaan aikaan. Come on! Tiedätkö, nää on niitä hetkiä, kun ei tiedä, mitä pitäisi sanoa! Tää on se flashbang, kun intrus tää niin kovasti kehutus. Tapa ne kaikki! Tosiaan ketään? Juman kautta, lähtikö Raatokainen nyt aalle? Aha, kohta mun pitäis ampua, koska se muilla piirtyy kyllä. Eihän tästä tuu mitään. Tsekkaa tää. En mä tiedä, missä sä oot. Perkele. Killing blow. Winning the fucking round, man. Of course you win the fucking round. Sulla on 9 tappoa, mulla on 1. Ei, miksei tuo oma aamusta? Eikö se vittu itlaa tuolla nurkassa? Noin. Loistavaa. Kivaa luottaa vierustoveriin, juu. Älä muuta sano. Sä kuolit ilmeisesti. Mä kuolin, kun toi yks tuli näköjään dominoa. Mä jollain super majurin pätkellään tuonne meidän joukkoon. No niin! Näitkö? Ei, mutta nyt näen. AK on viritetty. Tunnelma on katossa. Intrun setämies aistit on uskomattomalla tasolla. Hän spray and pray on päivän mantra. Nyt hän lähtee ehkä portaisiin. Ei malta odottaa, polttaa siinä maiharin kädet, mutta se ei haittaa mitään. Hän menee. Hän ei katso. Hän ei vittu katso ja samat tien. Se ei niinku varsinaisesti auta. Se ei niinku sellaista, että hei, siellä tulee vasemmalta joku, niin se ei ole niinku sama asia, tiiätsä. Mut sähän leikkaat tuon niinku uskomattoman alun tuosta ja yhdistät sen kohta uskomattoman onnistumiseen. Niin miten tää uskomaton alku niinku, että sä pelasit CS ja sit sä oot jossain saatana Dave the Diverissa vittu onkimassa kalaa. Kyllä. Jo sieltä tulee uskomaton fonkalle. niin, sit mä yritän vielä sua matkia, tietsä, että uskomattoman sushibaarin avajaiset, vittu. Meidän ei tarvi kuin kouluttaa koko YouTuben katselijakunta uusiksi, se on tulee. Ja meille niinku ei huomista olisi. Ai. Perhapuvi. Mä en saa kääntyä tällä ukolla. Mä haluaisin mennä joskus aalle, mutta mä en saa tiimitä tää kääntyä. Se on P, vaikka tappasitte ja tapatte anteen. Kato! Rupes jo ääni särkymään sen verran, nyt olisi pitänyt varmaan katso. Noin. Kato. Yes, mä sain osuttua siihen sälliin, joka tappoi mut, ja sit sä tulit ja viimeistelit. Kiitos. Avikalla. Sieltä tulee.
Ei, kun pikkusen fliksasin, ei kun flippasin, ei kun mikä se sana on. Fleksasit. Fleksasin sitä vähän liikaa tuonne oikealle. Minkä takia sä et kuunnellut mua, kun mä sanoin, että sieltä tulee? No mä tiedän, että sä sanoit, mutta en mä tiedä, mihin kohtaan se meloni siihen ilmestyy. No aivan. Mutta tämä tulee sitten videolle, ja tämä video on vaan tällaista katsoa lämmittelyä sille, että minä pääsen muistuttamaan siitä, että me olemme tehneet sopimuksen Intrun kanssa jo aikoja sitten, kun 1000 tilaajan kohdalla kiitetään sitten mentoria, ja sopimushan on se, että pelataan mentorin ehdottamaa peliä mentorin ehdottamalla asetuksella. Se on juuri näin. Ja se on tulossa aivan lähitulevaisuudessa se video teidän ääni ja kuva aalloille. Odotan sitä innolla. Aika rohkeasti lupailet. Mikään hyvä videohan siitä ei. Kato sitä killfeedia sieltä, kato sitä. No niin. Ei siis tää on ihan hirveetä tää savu, mä en niinku, en ymmärrä. Miksi sitä pitää viljellä, kun ei näe mitään? Sä oot yksin peellä. Aivan loista. Siellä ei oo kyllä yhtään ketään, että... Ei kun tulee sieltä, ei tuu vielä, me vaan. ei tuu ketään. Sieltä tulee, ei meni pois. Siinä on oikeella. Voi vasemmalle, vasemman nurkan takana oli. Oikeelta tulee trespilli. Ehkä. Perkele, kun minä kuulen niitä askeleita, kun ne tikittää tuolla takaraivossa. Hei, jätkä on jo noussut kolmanneksi viimeiseksi. Missä sä meet? Mä oon tässä B-llä kuule ihan. Ai sä olit B. Mä tuun katoa näkin selän päälle. Noin. First noni, down. Noni. Kyllä me tästä kato. Nyt mä vasta hiffasin, että mä näen tuolta yläreunasta meidän kaikkien noin. Statsit. Kuka on henkissä ja kuka ei ole henkissä. Oho, sori, ammui omaa perseessä. Se onkin niin hyvä, että sitä voi vähän ampua. Pommi on tossa. Onneksi toi oma tuli sen selkään. Olisi näyttänyt tosi huonolle mun ruudussa. Kato! Kaksi peliä ja kaksi voittoa. Hei, come on! Jumalauta! Pyromaani ja Terminaattori. Hei, vaihdetaan meidän vaihdan heti puhelimeen nimen kato, kun mä... Mulla on tää vanha nokialainen. Kato sitä statistiikkaa. Mä oon niin vanha, kato. Eiköhän me nyt lähetä menee. Ai vitsi. Miten uskomaatonta matskua 3 minuutin videoon, josta katsotaan 15 ensimmäistä sekuntia. Mun täytyy valita ne ensimmäiset 15 sekuntia niin hyvin kuin mä ikinä pystyn. Mä luotan sun uskomattomiin tubetustaitoihin täysin. Pelataan sitten seuraavan kerran niin CS3. Se voi olla ihan hyvä rytmitystä. Ei mitään, jatketaan nyt hommia. Se on moro. Se on moro.